noin typerää voi olla niin tuottoman vaikea listiä? Olen täällä. Enää pari miljoonaa puhtia lisää, kun saan uuden avaruusaseman! Tää on mun. Se siitä kyynistä. Olen täällä. Hei, minä olen Kid Dahl. Ja minä olen Pepe Febän. Seuraatte suoraa lähetystä Luminopolisilta, jossa tohtori Nefarious on juuri päästänyt valoa syövän Zygrootin valloilleen. Pirullisen tohtorin viimeisin hyökkäys ei olisi voinut tapahtua pahempaan aikaan, sillä koko Polarisen puolustusvoimat ovat parhaillaan surkea sinkkuus Pikatrek-konferenssissa Meridian Cityssä. Toivokaamme heille lempeää, Pepper! Ja nyt takaisin mäiskintään! Olen täällä. Mä oon täällä. Tuon otuksen häikäilemättömyys ei tunne mitään rajoja. Se tuhosi juuri ruostepeten purilaismajan. Sen vegaani vehnän hyvä kuunkarna purilainen oli kaikkien hippereiden suosikki. Lasketa aseenne herranne edessä! Hei! Olen täällä. Ilmeisesti Zygroot tuhosi juuri yhden kaupungin lumenoidiputkista. Olen täällä. Kyllä mä taas kestin. Viisitoista hoitettua pahista. Meno vain ja. Niiden robojen on pidettävä yhtä. Olen täällä. Olen täällä. Ilmatielle! Mennään! Otetaan se kiinni! Olen täällä! Täällä.
Olen täällä. Sankarimme ovat näemmä kaapanneet lentotaksin ja jahtaavat sen avulla Zikrutia. Urhea teko. Toivottavasti se auttaa nostamaan katsojalukujamme. Ohjaus on rikki. Liikkukaa. Taivuttakaa painovoimakäämejä. Lentoautoja! Löysin mielenkiintoisen tilaston. Tämä on jo 7. tuhoisa hirviöhyökkäys, jota presidentti Quaq on ollut osaltaan aiheuttamassa virkaan astumisensa jälkeen. Tuhoa kaupunkia! Olen paikallistanut Zikrutin. Se on lähellä. Oli tipa. Tämä onkin hyvä hetki mainita sponsorimme Protonipoolin hautaustoimisto. Älä tyydy tylsään tuonpuoleiseen, vaan pyöri ikuisuusaurastasi. Kiitos Protonipoolin 0G-arkkujen. Epäilikö joku ylivoimaisuuttani? On tapahtunut uusi käänne. Outoja tunnistamattomia robotteja on teleportannut kaupunkiin. En ole asiantuntija, mutta ne eivät näytä kuuluvan tohtorin Nefariusille. Voimme vain olettaa, että nämä robotit ovat päättäneet ottaa Zikrutin luomasta häiriöstä vaarin ja valloittaa kaupunkimme. Päiväni parani juuri kertaheikolla. Kassupaa purulliselta pahiselta. Olen täällä. Sankarimme löysivät juuri. Tervehdys kansalaiset ja kiitos, että haluatte levittää ystävyyttä tulivoimalla. Oletteko valmiita sertifiointiin? Koska tämä on vain nauhoitus, oletan, että vastasitte kyllä. Tämä on aika noloa. Sinulla ei ole tarpeeksi pultteja. Olen täällä. Tämä automaattinen harjoitusohjelma opettaa käyttämään uusia polttimia. Aloittakaa tarttumalla aseisiinne. Okei, varotoimenpiteet vastuut varoituksilta päällä. Ahaa, no niin, vaihe 1. Tulta! Tarkasti siitattu, kansalaiset. Hallitsette nyt saman tekniikan, jolla minä kukistin tohtori Nefariusin. Sankariurani alussa yllätyin suuresti havaitessani, miten moni ei nauti ammutuksi tulemisesta. Jos kohteen ei suostu pysymään paikoillaan, yrittäkää lukittautua häneen. Tarvitsette todennäköisesti silloin tällöin apua. Kokeilkaa käyttää polttimianne samanaikaisesti luodaksenne supersysäyksen. Onnitteluni kansalaiset, teillä on nyt lupa kantaa asetta kaupungin alueella. Kiitos osallistumisestanne ystävyyttä tulivoimalla hankkeeseen. Toivotan teille oikein mukavaa päivää! Hei, jättäkää mun kamu rauhaan! Kiva! Ammuksia! Se oli lähellä!
Silminnäkijöiden mukaan Z-Crew on parhaillaan matkalla kohti Luminopolisen voimalaa. Ja tunnistamattomat robotit ilmeisesti seuraavat sitä. Ne tulivat tänne Z-Crewten takia. Kip, voit jo tulla pois pöydän alta. Seuraan vain totuutta loppuun saakka, Pepper. Ammuksia! Sankarimme ovat onnistuneet hankkimaan lisää tulivoimaa. Pystyvätköhän ne yllättämään Z-Crewten? Jos opin kolmesta avioliitostani mitään, niin sen, että petos ja yllätys ovat onnistuneen hyökkäykset A ja O. Mä ihan varan juuri kertaheitolla. Täällä on nanotekniikkaa. Yes! Kysytään tässä välissä Von Karklakilta Z-Crewtia seuraavista salaperäisistä roboteista. Ministeri Karklak, tiedättekö te, kuka robotit omistaa? Analyytikkomme selvittävät asiaa parhailuun! On mahdollista, että Z-Crew kuuluu näille roboteille ja että ne tulivat soutamaan sitä. Toistaiseksi neuvon kaikkia kansalaisia pysyttelemään kotona! Kiitos, ministeri Karklak. Enää pari miljoonaa puhtia lisää, niin saan uuden avaruusaseman! Näistä on vielä hyötyä. Kirotut robot, tuhoat vielä viimeistä puhtia myöten! Suosittelen maastoutumista, tohtori! Vamu, etsikää nanotekniikkaa! Black on pulassa!